On niin murista vaan YouTube. Täällä XR 80. Ja Job ja, kuka sillä maan alla? Ehdun gamer. Pilasin yllätyksen. Put. Sori. Mä löysin aarteet. Niin. Mushroom. Elikkä mennään alas nyt Excel. Ui saatana, kun painoin eetä. Lakas niin saatanasti. Täällä ei oo vettä. Excel. Mennään alas. Siellä ei oo vettä. Siellä ei oo vettä. Siinä tulee vettä. Uiii! Ai jumalauta, Joppi, mun korvat. Mun korvat oikeesti. Ei oo leikin asia. Ei! Soo! Ole Joppi, ole paska. No niin, tulkaa tänne päin. Nyt ollaan niinku kaksi... Ootas hetki, nyt kusee. Tää on 11 kerros, joten tuosta yksi ylöspäin, elikkä... Et vaan osaa. Tää on 12, elikkä tuohon ja tuohon ja... Tuohon ja... Hiip! Hyppäsit sinne. Jopi hidastis. Jopi hidastis vähän pudotusta. Onks se nyt 13 kerros se? Puolitoista sisältä makea. Tulkaa tänne. Tässä on todistettu, et entity pysäyttää Faldamakehän hyvin. Miten korkeata sä tipaat? Oot ylhäältä. Mitä? Puolitoista sydäntä vaan. Ei mulla armaa. Hei! Täällä on spider. Häh? Täällä on spider jossain. Se oli creeper. Ai oli vai? Sä! Mä tiedän, mä kuulin sen putoavan. Ei se pidä ääntä, Jopi. Pitää creeper ääntä, kun se putoaa, ja tästä löytetään. Sä pidät ääntä, hopeetkana. Noni, ai kato, mulla oli tämmönen vihreä emeraldi juttu. No mä en viti omaa safiirani käyttää. Eiku Jopilla oli joku rumaa sininen hyvin. Sininen, lempiväri. Täällä on timantti. No ei oo. Niin, hyvää lempiväriä. Täältä löytyy, tää on oikeesti niinku true story. Joka kerta kun kaivaa tämmösen suoraan, niin tästä löytyy ihan vierestä timanttia. Mä löysin omasta tekniikmaailmastakin. Jopi, sä kaivat liian leveä. No, miksi sä nuu vietet tänne soihdun niinku? Tee joku kirjoittamaan tuon sääntö. Siksi et sua häirittis niin saatanasti. Noniin, kaivat sen. Yeah. Nyt tonne voi syntyä kuka tahansa, mutta antaa syntyä vaan. Eikä synny. No kun mä otin se soidu pois sieltä. Tän taaksekin kuuluu tehdä semmonen. Niin. Kiin kirjoittaa ton sääntö. Eli niin. Lapioakin vois käyttää. Joo, no, se on hyvä keksintö se lapio. Tuossa on keskellä, niin 1, 2, 3. Hei, me löydettiin joku tunneli täältä. No, en ole menossa sinne, mulla on creeper-fobia. Jopi. Jätkä on ite creeperi! creeper! Mä sanoin! Kaikki ihan paskoja. Minä tapaan se! Mä olisin tappanut sen, että sä olis väliin. Täällä on uusi creeperi. Tässä on graveri. Ei asiali jotain. Okei, se oli ihan hyvä graveli, että se on... Täällä on materiaali. Hei, onko kellä se toinen vesi? Mulla on Jopi. Toinen vesi. Jopi. Sä tulis vähän korkeampaa. Tästä äkkiä ikuinen vesi, niin... Oh! Mikäs siinä? No Joppi. Toinen Kuretaan vesi. Katso vähän. Jopi. Korotetaan kattoa. Ah. Siinä. Koko alueelta purpo. Mulla on täällä jossain lapio. Ei ole. Joo. Punaa mömmyt tänne, ei vähän rapikokseen. Kuinka kestävä tää vihreä matsku on? Emeraldi. Erittäin kestävä. Se on timantin ja raudan välimuoto, sanotaan näin. Eikö se oo, mä veikkaan, joku kaksi rautahakkuu suunnilleen. Aja. Teppäisi uusi creeperi ja vitust laava ja tipuu sen sit. No ei ollut tarkoituskaan. No olis toive, että te tulisitte tänne. Miksi mä käytän vettä siihen vaihtu vai? Kai sä löysit vittu nyt jo timanttia. Vittu pulla läski. En löyt, mutta... Pulla läski. Muutama toive, että te tuutte tänne. En mä nyt kerkeä, kun mun pitää tappaa creeperi. No mitä? Tai sitten ei. Räjäyttämällä se vai? En mä auttanut domaa, kun se räjähti vedes. Ja kaukan musta. Oho, kato, täällä oli trappi, saatana. Mitä? Täällä oli vähän niinku trappi. Mikä semmonen, saatana? Nää kato, kun mä hakkasin ironit, niin siitä niinku... Jos mä olisin kävellyt suoraan eteenpäin, mä olisin tippunut suukot laavaan melkein. Sitten, no okei, siinä on... Mä löysin emeraldia. It's called tyhmä Excel. Heh. Se no. Joo, ei se oo trappi, jos sä kävelet laavaa. Ei, vaan se kato alla oli vähän niinku semmonen laava.
You know. Täällä on vaan kimeet. Täällä ei ole mitään hyödyllistä. Mä on täällä jotain ihmeen vihreätä, sinistä materiaalia. Tuo kerää myöhemmin näitä paskoja. Mm. True story, elikkä tuu sitä emeraldi talteen. Joo, tää emeraldi voi talteen. Tarvii sitä. Hetkinen. Täällä oli jossain kultaa. Vittu ku yhtä haju minkälaista se emeraldi on. Vihreä. Perpeksel. Kato, meillä on siis sieniä. Sieniä! Ihme kuin et aarteita muuta. Niskat paukkuu. Se on normaalia Excel niin kauan kun sä oot elossa. Sopii mä löysin emeraldia sä et. En jaksa naksutella enää. Emeraldi, huo. Jo moi juppi. Tuli vähän omaa tietä. Joo, ei se väärin oo, mutta nää raudat Excel. Jopi! Oliks sä etsimäs jotain? Timantti. Jaa. No, ei oo näkyy. Jotain? Ei oo näkynyt timantteja. Ei toki mä näin. Ei oo näkynyt. I see what you did there. Saatanan X-ray äijä. Mä muuten veikkaan, että siellä on lisääkin. Mä sain 4 jo irti. Löytyi lisää creepereitä ja rautoa. No, yeah. No 4 siitä löytyi. Te ootte ihan huonoja kaikki. Jopi, kaikkein parasta oli, että se oli näkyvillä. Mä en kaivannu vaan siitä oli yksi blokki siinä. Näkyyköhän se videolla, kun mä kävelin ohi siitä? En mä usko. Se oli, kyllä se oli aika piilossa. Täällä on ilkeästi popuulaa. No, tuli no, yhden no, alma no. Sillä jännä. Älkää nyt tippuko, saatan. Siellä on laava alhaalla. Joo, mä yritän just tippu. Julius just... perkele hyppäs laavaa. Oh, Ravine. Sup. Hmm. Kuis kulkee siellä ylhäällä. Täällä sulla ei enempää soihtuja mukana. Mulla. Ei. Sä kai. Oot se, että mulla pikkus. Haluu tiputtaa ton laavaa, saatana creeperi. Heti kun sä lakkaat missaamasta niinku rubyy täällä. No, asst. Niin. Onks sulla jopi puut? Eikö sä hainit sata? Jumalauta. Nyt sä tiput. Onko puut? Kiitos. Mulla on puuta. Kuinka paljon pistetään? Sen verran, että mä saan soihtui. Siinä. Nonne. Tukkeja vaan siihen noin. Onks toi kulta? Eikö se on ironia? Excel. Toi on kulta. Jota tommosia vähäpätöisempiä romumetalleja sit kun niitä tarvitaan. Eikä nyt valmiiks, kun mä en jaksko niitä joka paikassa. Rauta on semmoista, mitä tarvitaan kuitenkin koko ajan. No joo. Mutta ei mennäkään. Jumala. Hupeet ja näitä ei niinkään tarvi, ne on vähän turhin. Vittu mä laitan. Nyt sitten tekee, että tosi hienoja koneet, mut... No ei vielä tässä vaiheessa, mutta... Ne. Peruskamaa, niin joku extractor, maserator. Eikö sä niinku meet tänne... Soohtona mä löysin lapislatsuleen. Yes. Tarpeellista selää. Jaksa... löysin. Mitä? Mä olisin joka vitsisti tavaraa. Excel! Tuolla on muutama... takanas. Jopi. No. Kannattaako vähän saa kuoria, eiköhän tällä kaivomassa on paremmin. On kyllä tiedä. Joo, mut voidaan mennä sisällä. Sisällä on vaiva ja rage ja säätöä ja paskaa ja... Otan alas. Minä alas. Tos ylhäällä ne on Jopi. Hajoa ja sit kaikki itkee. Missä ne portautuu? Mä haluan vielä pois nää timantit ennen kuin mä kuolen. No tuota, tähän arkku tohon alas. Löysin jo. Mä ajattelin, että on tehty arkku tähän, niin päästään aina nopeesti. Mä teen arkun. Joo. Mä tiputan noin kuolemaansa. Ei saatana, siinä ei ollut mitään. Tai olihan siinä vettä. Mitä kertoo, jos joku saatanan kolo tossa aina kulmas jopi? No mä vaan tiiä. Infinite Waters. No se on sen takia, että jos kato kusee vesipukettisan. I see. Helvetti pihalla alkoi satamaan vettä. Eikö mä tuplaarku? Joo, mä löysin vähän muuta. Ai kerrot. Siinä! Mä ihmettelikin mistä saa. Mä siirrytään johonkin kätsyvää paikkaa, kuten lattia vaikka. Joo, laitan ne kaikki siirva. Mä en vaan tiedä mistä... Ai tuotte siellä oikein. Voisi tulla vähän sinne checkoutta, mitä teet. Joo, ei mulla vielä mitään okei. Okay. Tämä. Moi, nyt voi löytää tätä turhaa roskaa sinne, niin. Ja tuolla puolella vittu. Täynnä. Mä löysin timut ympämmöstä varten. Hei noin, mä otan ehkä mukaan noin. Mitkä? Tikut, että saan soihtuja. Joo. Täällä on ironia. Tässä on mä tutkitta. Sovinko kun mun soihtui? Tää on mut aika nätti, tuupa snubi kattomaan täältä tänään. Hei, kaipaakin kun mun soihtui.
Mä voisin ottaa. Joo, en ainakaan. Mä voisin ottaa. Teillä. Te mulle vähän soittaa. Mitä sä oot? Ai vittu, tossa oli lahva hyvä, ettei kaivannu. Ei, missä sä seikkailet? Mä oon täällä jopin juona. Tässä näin. Mä heitin vahingossa tohon. Siin on. Pitää kaivaa nyt takaisin nää ironit tästä, mitkä mä laitoin tähän maahan. Tällä laavaveinin vois ehkä stopata. Oliks semmonen panic mode niinku... Jopi! Haluut sä tökkää sen jätkä ton alasta kautta siihen laavaa? Tai no... Tarpeeks lähellä? Mä haluun mennä ton ylhäällä muuta toi safiri. Joo. Mä haluun mennä sit sillain niinku, you know, ettei se tuu sit sivuut tai... Blokkaa toi koko vitun luukun tosta näin. Tälle. Noi, en mä tiedä. Mikä se on? Tapoit sä sen creeperin? Tapoin. Se on rupyykin. Hei Joppi, tuolta mistä tulee vettä alas? Siellä on safiiri. Näetkö? Mistä tulee vettä alas? Siit mistä tulee vettä alas sit vieressä. Me sit tasaan täällä, siellä päällä on safiiri. Täällä? Niin. Just täällä. Siellä on zombeja. Eiks ollukin? Piti olla, mun mielestä mä näin täältä. Täällä on uraaniakin kaiken lisäksi. Uraani saa hyvää materiaalia sit. Tää on ihan saatanasti laavaa. Loppu pian. Noin. Onko tää vielä tätä? Ei täällä näyttä ole umpikuja. Juu. Kaavitaas nää tästä talteen. Ei tullu katos läpi sentään, mä pelkäsin vähän jo. Niin. No, yksi hikinen rubiini oikeesti vai? Ai se nyt on niin just, vaikka niitä onkin vaikka vähän se, että... Voisi tukkii tän vesifluudin tästä näin. Vittu! Joo, toisessa huoneessa kuuluu sensuuriääniä ja kuuluu tänne niin selvästi, että headsetillä pit. Yksi safiirikin, hukyes. Kulta, onks kulta arvokasta? Kyllä sitä jossain välissä tarvii, mutta en mä tiedä, tarviiko sitä nyt kerää. No mä kerään jo. Sit kun niitä tarvii. Kun mä ajaks nyt pienempiä metalleja hirveet keräillä. Mitäkään toi? Niin. Se näyttää vähän lapislatsulet, mutta se ei ole lapislatsulet. No Excel sitten semmonen pro-tipi, että miksi oot jättänyt tänne emeraldia? Mä löysin saphireä. No talteen. No kun mä vaan vähän checkoutan Joppi näitä. Oh shit. Ihan näin muuten, että jos joku huomaa, että videon laatu on, siis ei sisällön laatu. Paska. Vaan tuota kuvan laatu, niin on parantunut, niin mainitkaa asiasta. Mikä on parantunut? Myös kans päämmikö jotain kommenttia siellä, kun mutta... Lololololo. Siis mitä nyt, häh? Ei, kato ku... Et jos laatu on paska, niin valittakaa. Niin. Okei. Ei. Mä kuunnellut, mitä sanoo. Voi puhui päällä. Mitä me tuon neljä timanttia tehdä? Toivotaan me sit. Tämä on timantti, hoi. No ei. Kaksi timanttia hoit. Ei kun neljä lapioa. Ei, kyllä kaksi timanttia hoit on parempi. Kyllä. Kaksi on parempi kuin yksi. Mitä sä meinasit tarkalleen tehdä tuolla timantilla? Ai minä. Niin. Mihin timanttia tarvitaan? No, en mä tiedä. Jumalauta, tää oikeesti jatkuu ihan saatana. Otetaan esimerkiksi obsidiaani. No, mitä sä teet obsidianilla? No. Katso tonne ylös. Nether? Anyone? Mitä sä teet netheris? Laitan Excelin kaivamaan. Mitä se kaivaa sieltä? Mitä sä luulet, että se kaivaa? Turhi orei. Kyllä. Se ei niinku todellakaan oo kannattavaa kaivaa sieltä. Mut kun se on Excel. Ja pois! Onks tuolla ylhäällä joku? Kahto taas. Ai! No sieltä taisi olla joku. Minne tää meni sitten? Creeper! Ei kun siis tää skeleet, ei kun... Mikä tää spider? Mäkin löysi skeletoni, mut se on puu ohitti, kun se on paska. Aha, mä olen paljon löysi spider. Mitä ihitte? Löysi emeraldi. On luk toinen creeperi. Ai siellä. Se posahdus. Ai siellä posahdus. Se mä onnistuin tappumaan. Joo, se itse asiassa posahdus kertoi missä ne oli. Aina on täällä. Sä et oo jopi lähelläkään. Ai! Excel! No kun mä yritin räjäyttää se silleen nätisti. No problem! Ne ei sovi yhteen. Oo oh, mä löysin sen jo, koska täällä on XP. Tai sit se on vaan tapettu joku paska. Mä veikkaan jälkimmäistä. Tapettu paska, Excel siis vai? Niin. Oh, täällä on itse aika nätti. Mihinköhän mä olis menny? Ei, tuolla on jotain rajuu. Tuolla on lisää XP, mut siellä ei oo... Ota niitä niin mun rojoja sieltä.
Ei ne ollu suora juju, onneks. No worries, tuolla on emeraldi. Joo. Mä en helvettiin mä oon järkevää mennä, ettei tuu pass... Creepereita! Mä näin kyllä, saatana. Ettei tuu paskaa niskaan. Niin, tiiri. Ai. Sup MR Creepers. How are you today? Mä kuulin, että tuolla on laavaa, haluut sä mennä. Mei sit. I heard you like lava. Se räjäytti vaan skeleton kaveri, mut ei sinne sen laavaa halunnut, kyllä mä en ollenkaan. Okay. Mä olin vaan silleen Deals. Onks sä timanttia? Ai! Ei, täälläkin on skeleton. Mä haluun tiputtaa sen tänne alas. Vai. Syöt kanaa. Om nom nom. Moi jopi. Mihin te oikein menitte? Täällä ei se sun mitään. No alas, eiku siis. Tänne mä en löydä omia reittejäni täältä nyt. Tuolla oli jotain täällä. Tupas tänne nuu. En mä nyt kertoo. Saatteko me käyttää TP:tä? Varo Creeper! Mä nyt oikein muistele. Ah, mä näen teidän nimet. Monta kertaa sitä pitää vitu. Liian monesti. Niin. Täällä alhaalla on jotain mielenkiintoista. Hop. Onko nyt varmasti? Ainakin mitä siellä on? Zombi. Mä jopi. Excel. Fuck. Noni, nyt siellä on. Sieni. Jos ne on lasketaan mieleen. Löysitte mun ruumiin vai? Sieniä! Mä löysin vaan XP:tä, mutta en usko, että sun tavarat katos noin kolme. Okei, okay, 30 okay, no, en mä usko, että ne räjähtikään, mutta... En mäkään usko, jos sä räjähtit vaan kerran, niin... Se olis pitänyt vaan tappaa sut eikä hävittää kamoi. Oh shop. Sitä paitsi se oli vielä vedessä. Niin ei siinä ollut mitään semmoista, mikä olisi tuhonnut ne, että oh sub creeper. Vai tippuiko ne sinne laavaa vai oliko siellä laavaa? Ei siinä ollut laavaa ympärillä missään, mistä mä... Täällä on vähän tavaraa. Creeper Excel. Creeper. Excel. Creeper Excel, Excel Creeper. Siis mä näin emeraldia, saatana. Missä helvetissä se on? Mä löysin emeraldia, mutta täällä ei oo mitään. Aa, tosi löytäs. Mä tulin tästä yli. Ja mä tein mitä? Kuolit. Ei, kun hyppäsin mä tänne ohottelun skeleeton. Heitäs mä sinne sinne. Mitä vittu nää huijaa? Jopi, onks sulla ruokaa? Mulla alkaa olla nälkä. Ei on. No voit sä kuttaa sitä... Oi saatana, creeperi. Oi saatana, creeper, boom. Jopi. Missä te meet? Mä en tiedä. Pam. Mä räjöttelen näitä kriippejä. Mä näen nimeä jopi, sä oot kaukana. Mä löysin joku ihmeen gravel-talon täältä näin. Missä sitä tätä lähetään pois? Siitä mä en tiedä yhtään mitä. Kautta kreatiive, ei ku. Siis mä menin kai tästä yli näin. Mä vähän käveli. Oh, fuck, mut lähtee henkitemään. Ai niin, mä menin tänne ylös, joo, totta. Umi, voit sä kohta suunnistaa mulla? Mä yritän, mutta täällä, täällä on kaikkea paskaa matkalla. Mulla on 1.5 healthia, mä en regenaa, koska... No food. Jahoi! Siinä on skeletoni matkalla. Tuut tänne. Sä näit se vissiin jo. Juu. Siis mitä vittu? Siellä on creeperä skeletoni oikealla puolella. Mä en näe skeletoni vaan. Tää on ihan persis, kun mä en löydy tavaroita. Siinä oli kaikki mun tavaroita. Mä oon creeperi. Hoppii me pois. Tarvii sua. Hop. Noni. Ei se tuolla ollut. Ai! Mitä? Paskaa! Pienet satanan väliistä. Mäis sä vittu? Oliks siellä mun tavarat? Ei. Otin se tavarat tolta, että... Ja mun tavarat saatana pitäis vielä etti. Sä oot tarra... huono, että sä... Eiks sulla muka death pointia päällä? Paino nyt heti piste. Ja sitten sieltä death point enabled. Aaaaaa. Terpeksel is terp. No, en mä silti näe mitään. Niin, koska se näyttää vasta seuraavan kerran, kun sä kuolet. Aa. Lait sen nyt varmuuden vaikka talteen. Tai tästä varoita nubi sulla oli. No, lait kaikki siin. Lait jumalauta, mä kuolen nälkään, antakaa ruokaa. Mulla oli soihtu ihan vituista, mutta mä tarvin niitä kaikki. Mulla oli hakku. Ruot muuta. Mulla oli miekka, mulla oli lappi jo. Saanko mä sen mun vihreän hakuun, kiitos. Joo. Joo. Kirvestä mulla ei ollu. No en mä tarvi mitään muu, kun enemmän... No ihan sama tehdään uudet tavarat, mä en jaksa tuoka etsis. Hei, Excel, anna mulla osaa siitä ruoasta. Excelkö vei kaikki?
Minä syön. Excel syö. Mulla oli saatana sapphireäkin saatana siin. Jumalauta. Menetin näki. Voiko heittää mulle muutaman? Okei, omenoita. No. Kiitos. Riittää. No sanoin, en mä tarvii niitä nyt just itseasiassa, kun mulla oli... Eikö sulla ollu Noob Gameri Emeraldi? Joo joo. Aa, no ei se ollukkaan, se oli vaan uroni. Ai tossa on Emeraldi. Missä ne mukaan otat? En mä mukaan nyt, mä teen itselleni pikitusta. No, vittu otit sit kaikki. No, en mä nyt jaksa alkaa erottaa. Perus Exceli. No, pitäis me alkaa tekee sitä tunneliverkostoa, niin se on vähän turvallisen. Joo. Vähän helpottais kaivamista ja vähän turvallistais kaivamista. Tuu tänne vedetään tää siksi aika umpeen. Eikä lähtee kaivamaan tuonne. Voi vedetään. Ehkä vedetään taappeen, jos tuolla kumminkin on niinku ihan vitusta paskaa, niin... Lähtekää kaksi oikealta. Okei. Okay. Ja Excel 2 vasemmalla. Eikö sanottais pitää vaan eri seinää esimerkiksi, vaikka tehdään? Niin on ne pitkät tunnelit, että Excel lähtee tuohon... Tuossa joo, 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 hiljaa. Nyt mä keskityn. Ei tää kyllä toimi saatana, kun täällä on ihan vitusta ne luoli tähän paskapaikka kaivaa. Niin, pitäis meidän sen tekee tähän vaan tuota pitkää tunnelia tuosta. Niin mä katsoin, että voiko tähän suuntaan kaivaa se. Okei, tähän suuntaan voi kaivaa. Joo, mä lähden katsoa tänään. Ei. Mä alan tekee soihtui. No hei, Excel. Jep. Mä oon tehtävä. En. Tänne. Mä kaivan tästä näin. You see? See? Aa, täältä. Täällä. Niin sä menet tästä näin 50 eteenpäin. Tää on ensimmäinen palikka. Eli 49 vielä eteenpäin. Mä en oo itse asiassa laskenut. Mikä se X siinä on tässä? Elikkä... Tästä... Elikkä sun pitää olla Z-assa 62, kun sä menet sinne päähän. Ymmärretty. Z-62. Tästä kohdasta kun lähtien vai? Z-62, niin. Jaa. 262. Zeta on 62. So. Pitää olla. Zeta, joo, mä katson X. Okei. Sitten kun se menee, oot siellä päässä, niin Zeta on kuuluisella 62 ketit. Joo. Mä kaivan tätä tunnelia täällä, sit ei tiiä päin vaan. Ja sit kun se on 62, niin sit mä ilmoitan sulle X. Ota mä koalit mukaan. No, jos ne on siinä niinku edessä, älä muuten ota. Niin, koska muuten se on aika turhaa sinänsä. Kaivetaan sit myöhemmin, kaiva vaan ne tunnelit, kaivetaan sit myöhemmin sieltä sivuille. Niin. Paitsi jos sinä on timanttia, niin tietenkin ne otetaan maata. Tietenkin jos sinä ottaa gemejä tai tämmösiä rautaa. Tällaisia pikkumetalleja, esim. Tinaa kupariin vielä. Haetaan niistä myöhemmin. Noin, tuosta tuohon noin. Mitäs toi punainen on? Ei se redstone ainakaan oo. No emeraldi luultavasti. Rubiinia. Niin siis. Rubuso oli nähtävästi. Mä otan sen mukaan. Kyllä, rubiini. Se on parempaa kuin rauta. Oho, sinne jäi yksi vielä. Sanotaan, että kaikki raudasta parempaa. No kullankin voi ottaa kyllä ehkä. Se on... Ei sitä kumiskaan ole sinänsä jää sinne chestin pohjalle lojuumaan. Että Excel tekee sitä viimeistään settiä itsellensä. Totta, vi vittu, totta. Hukkasin kaksi emeraldia laavaa. Mäpä voisin no. heti tehdä. Kato, mä löysin tota... Sinistä tota... Sapphira. Ei. Joo, sitä no sitten. Sitä se kannattaa kerätä, mutta sitten jos sä löyt sitä vaalea sinistä roskaa, jota muuten löytyy ihan helvetin paljon. Älä kerää sitä heti samaan tien. Sitä on se chestit täynnä. Siitä oikeastaan me ei tehdä mitään vissiin tässä vaiheessa vielä. Restoneako tarkoitat? En. Sinistä, vaalean sinistä. Reston on sinistä, sinistä on punaista, terve. No siis vaalean sinisiä palloja, älä kerää no, niitä. No kyllä jos kerää, tulee vastaan, mutta elää muuten hakkaa. Laavaus potaattu. Eli älä väistele niitä, jos se on niin sivulla, niin unohda. Vittu tää on perheestä kaivaa tää suora tähän ensin, ja sit siitä... Miten pitkään mä teen tästä suorasta, mä en oo mennä laskenut. Ei tää kannata kaivaa tähänkään suuntaan, täällä on vitus luoli. Täällä ei tullu vielä yhtään luolaa vasta. No, meidän pitää kaivaa vaan yhteen Excel hylkää tehtävä. No, mä otan noin rubut tuot talteen. Nubi, miten pitkään mä kaivan tosta mun tunnelista? 100. 100. Oletetaan, että tää on yksi. Abandon mission, tää ei vittu Taino. Toimi. Elikkä sen pitää olla 115, kun mä lopetan tän homman. Okei. Okay. Mikä tämä on tässä? Joo. Ja kaivetaankin tästä Excel, mutta kaivakin vaan 25, elikkä... Pitää olla Zetaa silloin. Hetkinen. Eiku ei tässä nyt Zetaa muutukaan. Tässä muuttuu X, elikkä... Mietin nyt. Mä muistan aina sen, kun... Mä menin jotain Excel vanhaa tunnelia tutkimaan ja Excel jättynyt no, katsomaan. No olisiko X300 tai ihan jees? 300, ei se oli jo vähän. 315.
Jos te haluatte lisää, että laittakaa siihen vaikka 50. Kun mä mietin 350 vai? 230. 330. X330. Okei, okay. Mä menen tähän suuntaan. Miks se sorma 333? Se on aika... Itseasiassa mä... Oota, mä miinusta. Tai plussa itseasiassa 28. Ei ku... Vittu. No niin, elikkä... Nyt mä oon täällä tunnelin, oman tunnelin päässä. Miten pitkälle mä lähden tästä kaivamaan? Venas nyt vittu sekunti. 248 plus... Täällä on kovat lasket menossa. Me kak... Mä spottasin oman tunnelini täällä. Tai no, meidän tunneli. Tää on 284, tää on mun nykyinen X-koordinaatti. 84. Siihen lisätään vaikka 50, se tulee 200... No just, 300... 334, menkää. Niin. Eikä 334 on... Jopi lähde vasemmalle, niin 334 on X. Okei. Okay. Mulla pitää silloin miinustaa se siitä, joten se on... 234. Hyvä. Mä oisin voinut tästä. Ehkä tää on niinku tarkkaa matemaattista... Niin, teillä on 334, mulla on 234. Joo. X vai? Ja sitten mun pitää itseasiassa kans itekin kaivaa sinne suuntaan. Niin, X nimenomaan. Joo, mietin sitä, et myöhemmin. No se on helppo, kun pitää kaivaa 234. Silloin. Niin. Tätä romumetallia tulee vastaan aika paljon. Jep. Elikkä 334 oli se mihin piti kaivaa, joo. No niin, nyt mä oon 334. Tulee luoli vastaan tukinen. Sitten eikö sä lähde kaivamaan mua kohti? Missä vitussa sä oot? Lähet kasvattamaan... Oikeelle. Naattia. Ei kun Zeta, mikä hitto toi on. Zeta. Tää nimenomaan. Lähet kasvattaa sitä nimenomaan. Kuin pitkä se sit on? 115. No niin, 105. Niin, 105.